No niin, tervetuloa mukaan Massikka 64 pelivideoiden pariin. Ja olemme vaihtaneet ikariamista uuteen peliin, kun se vähän masensi, kun se kilpura hyökkäänny mun kimppuun ja piirittää siellä. Ja täytyy sen kanssa tapella siellä, että on niin iso pelaaja, että ei taida paljon, että taidan tulla jäädä kuin alta vastaajan sen kanssa. Mutta siirrytään toiseen peliin tässä seuraavaan videoon, ja Rayon Nationi ja 7. osa ja videon numero 1278 ja junapeli, tämähän kuuluu Travianin peleihin. Travianin kaikki nettipelaajat tietää, että mikä Travian on, mutta ja moni on varmasti pelannut Travianin, vaikka ei enää pelaisikaan. Ja tämä Rayon Nationi on siis Travianin peliä, Travian Gamesilla pelejä. Alhaanakin taitaa tuollahan lukee pienen kirjan Travia Games GmbH vuodelta 2016. Kyllä, GmbH tarkoittaa Germania eli Saksaa, saksalainen peli. Ja nyt ollaan tämmöisessä Massikka 61 tämmöisessä. Tuossa pääsee logoutilakin pois. Tämmöisessä valikossa, missä tilanteessa ollaan. Tässä olen mun kaikkien aikojen saavutuksessa, olen tässä Massikkaan 61, on tässä 8. levelissä tällä hetkellä tässä pelissä. Ja tässä kaikissa nämä maailmat, siis kaikki maailmat yhteenlaskettuna 8. mitä olen pelannut 8. levelissä tällä hetkellä. Mulla on 410 tommospointsia ja 61 tommospointsia. Mennään tähän, tässä päästään peliin. En ole käynyt, olen vaan käynyt kirjautumassa täällä. Mä en ole sen edellisen videon jälkeen pelannut peliä. Olen kirjautunut. Mitäs tää tarkoittaa 30, onkohan tää vielä toiminnassa? 30 marraskuuta 2007 se on alkanut silloin, mutta se pitäisi olla vielä 5 erä 6 päivä. 5 erä ja 3 päivää, onkohan tää toiminnassa vielä? Mitähän tapahtuu? Onks tää vielä toiminnassa tää mappa? Rautatieto on varmaan edistynyt, kun mä en oo pelannut pitkään aikaan edellisestä videosta. Tai siis olen pelannut sen videon jälkeen perun puheeni, olen pelannut, koska mullahan on nykyään, mä kierrän nämä pelit hieltää tämmöisessä hiertolistassa. Edellisin kerran, no ei se näy enää tässä, kun mä siirsin pois se. Edellisin kerran Rayon Nationin pelasin 23.24. päivänä viime kuussa. Mä kierrän, mä oon eri päiville pannut tässä, mä kiertää kuukauden kierros, ettei mä menetä niitä tiliä, ettei käy niinku Hattrickin kanssa viime kesänä, kun en pelannut 2 kuukauteen, niin yhtään poistivat tili. Meni mun vuosien tili Hattrickissa pieleen, nyt mulla on uusi kyllä siellä, mutta että sen takia pelaan niitä suhteellisesti ainakin kerran 3 viikossa. Mutta sen takia olen käyttää. Mitäs täällä on? Otetaan pelaamis. Mitäs täällä? No joo, otetaan se. Kompli. Oho, mulla on kaikki tavarat. Mitäs se on? 400 rahavarat on täynnä ja mitäs täällä olisi? Takaisin tuon asetukseen. Mun kannattaisi mennä varmaan tonne. Tuhlaamaan varoja. Anna tossa tommonen. Pitäisikö tähän laittaa laajennus, kun tästä saa tässä. Ja ne tuntuvaita. Ah,
Ai siinä ei saa kuin yhden. Mites tosta saatiin? Tätä kultaa. Missä ei saa tuottoja? En tiiä. Minuutti 47 meni aikaa. Onko mulla tommonen alus? Mitä mulla on? Sitä siihen tuli. Mä oon nukahtanut. Että vapauttaminen. Onko mun muita lapsia? Mulla ei ollut kai vapaita ratoja ollenkaan. Pannaan sit tuossa tuossa Lahteen. Ottakaa meillähän oli. Tiedä. Oli 80 tää. Mikähän se olisi se alus, mikä meillä on? Tuommoinen kuin meillä on. Onkin sellainen muke, että... Mikähän meidän... Mikähän meidän alus oikeesti on? Batti meillä on. Joo. Se on batti. Mikäs tää? Ei, se on hallissa ja hävisi. Tääkin batti. Oh. Kuka se menee? Carrier Engine. Okei. Okay. Me ei ollut tossa. On se tossa kakkosessa. Patja Carrier. Ei toi ole Carrier. Tää on kiraffi. No tossa on patti. Ei tää oo Carrier. Mikä alus mulla on, kun mulla ei oo täällä sitä. Toi mulla on. Me ei saada sit kokonaan. Kun me saatais se auki, niin me saatais toi C. Musta. Musta peari. Missähän se on se... Mikä meillä on? Toinen vai? Laiva ku... Juna. Ei me tää näy semmoista alusta. Siis juna. Toi se ei varmaan ollut, mutta se ei ollut tämmönen kirahvi. Mä en ymmärrä mikä se on. Meillä ei oo se tollenkaan. Se on se kuin erikoisvoitto. Tää ei oo valikolaskaan sitten. Kummallista. Siis mikä se voisi olla se toinen? Tämä. Mikä on tämä? Carrier Engine siinä lukee. Tommonen alus.
Karre Renkinen, eikä muu tommoista, missään ei kuvaa. En tiedä, mistä löytyy. Miksei sit oo? Tämmösenkö sais nostaa? Tämmösen parin sais nostaa. Nostetaan se pari. Siinä lähti se kia alus. Oi oi, tässä ei kyytynyt. Täällähän on muuten väestömäärä täynnä jo. Mikähän tossa ollaan tilastossa muuten? Tää se tilasto merkintää, missä kupi on sijoituksessa. Ei oo se. Sitten näytetään Nikkolaa tuosta. Me ei jakseta odottaa, me ollaan laisteen. Kalliiksi tuli. No, kai ne pystytään tuossa. No me pystytään kaksi laittaa yhtä aikaa, se on ihan hieno homma. Tää on vähän laajennettua tuota tavoitetta. Joo.
Kello on 8.16 aamulla. Aamulla ei nukuttaa, kun ei nukkuu. Mitäs tuntia? 5 tuntia. Toivottavasti tää ääni kuuluu vielä. En mene tiedä, toimiiks tää enää. Toimiihan toi vielä. Kattoo, että toimiiks se vielä se mikrofoni. Joo, tänään on siis veitun muita kuin Ikariani 12 osa ja tää Raina Tyynänen 7 osa tänään ja huomenna sitten tulee perjantaina Kamesta 9 osa, lauantaina Krepovis 10 osa, Varmerana 10 osa ja sunnuntaina sitten Skyrama uutena pelinä ensimmäinen osa. Ne on tämän viikon osa ja sitten ensi viikolla tulee valmistamaan 17 peliä. Ja sitten seuraavan kerran kun selainpelejä tulee, niin sitten on eri selainpelit kuin nämä selainpelit. Siellä on sitten vaihtuu selainpelejä. Katsotaan tässä äsken ja seuraavan kerran näitä pelejä tulee erityisesti. Huhtikuussa viimeistä. On jo paljon pelejä. Oh, rukkaathan nukuttaa. Varmaan mennä vielä päivä unille. En nukkuu ennen kuin lataan näitä. Tien nää videot ja sitten menen vähän saakaan nukkuu pariksi tunnissa. Sitten lataan nää päivän aikana teille ja sitten teen muuta siinä samaan kuin lataan näitä. Näin on. Nähän nää pelit on sit, nää on hiipipi, että nää jutut pyörii tää taustaa siitä vaan. Mulla ei kyllä paljon mitään tekemistä se nää. Maino tee, mikäs tossa, eiks täs meillä jotain? Eipä oo mitään erityistä. Täällä on jotain tekemistä. Mulla oli se... Varmaan laitetaan... Jos me laitetaan tuohon pankkiin lisää rakennuspankkiin, niin saadaan nostattaa se. Tää on kyllä loppumassa tää maailma, että kannattaa olla kyllä tuhraa sen. Varoja. Joo, niin mä tain laittaa tuohon pankkiin lisää lainaa. Sitäkin voi tehdä. Miksei? Mä oon ollut jotain tapahtumassa. Niin. Mä oon ollut rahaa. Mä voin videosta ei kauhean pitkää, kun alkaa nukuttamaan. Ehkä olisi pitänyt ensin nukkua ja sitten vasta tehdä video, mutta se on niin vähäistä.
ei siitä. Aika olevamman tehty. Ei oikein ole mitään tekemistä enää. Se on aika vähän tekemistä. Joo. Ei oikein mitään. No ei kaan. Tuo itsestä, että mitä tulee. Se on kuitenkin... Tässä on kuitenkin muita... Mä en näe muiden pelaajien tietoja nyt tästä ollenkaan. En tiedä miksi. Mut joo, me hoitais tota lukittaa täältä ulos tästä pelistä tuon tähän näin, missä meidän tää valikko on. Ja muissa maailmoissa mä en pelaa. Tässä oli peliä aikaa jäljellä tota ollut joku, mitähän se olisi 10. päivä. Täytyy ottaa äskenä uusi peli. Joo. Toinen se Run Simulator tulee sitten joskus myöhemmin. Se tulee, mulla tulee kakkososa siitä Rainsimulaattorista junapeleistä, niin tota noin, niin tänne on merkitty 21. tammikuuta, 17 päivän päästä Steamistä. No niin, Massika 61 nukahtaa tänne nyt ja laitan tän pois, ja tässä ei oikein enää mitään tekemistä ollut, saatiin tän näin nopeet pelejä enää pelaa, 22 minuuttia tässä meni. Niin, no on ihan nopea käydä vaan pelaamassa. No niin, Massika 61 kiittää seurasta nyt täältä Rainatilnesta ja näkemiin.